Tässäpä uusi trendipeli. Seasonal Garden, kokeilkaas tekin. Pelin ajatuksena on se, että minulle tulee kirje, jossa isä pyytää minua avuksi kasvattamaan kukkia hänen maatilalleen, jonka isä on juuri hankkinut. Ja totta kai, sinnehän sitten lähdetään jeesailemaan isäukkoa. Mutta tilanne on se, että vielä ei ole maatilalla paljon töitä tehty, joten minun täytyy sitten pelaamalla saavuttaa pisteitä ja hankkia siemeniä kukkien kasvattamista varten. Ja näin. Sieltä sitten saadaan pelistä erilaisia kukkia. Ja seuraavaksi tehtävänä onkin sitten kylvää kaikki kukat ja saavuttaa tämä unelmien puutarha. Juurikin näin. Pystytkö sinä siihen?